Ajattelin, ettei meillä hyönteisillä oikein ole paikkaa, johon paetaan. Kun leivo saalistaa, kun pääsky hyökkää. Ajattelin, että miksi täytyy aina lentää tarkkaavaisesti ja varuillaan, kun muuten surmataan ja sitten syödään. Elämä on muutenkin niin lyhyt. Ajattelin, mietin miksi täytyy mettä noutaa, miksi täytyy keko rakentaa, kun ei se kuitenkaan valmistu koskaan. Elämä on muutenkin niin lyhyt. Miksi synnyin, miksi elin, miksi tunsin ja ajattelin elämäni ainoan päivän aamusta iltaan ahersin. Täytyy olla jotain muuta, täytyy olla jotain enemmän, täytyy olla olemassa suurempaa. Thank you.